No niin. Ja siellä perunat kypsyy. Katsotaas nyt se, pistää sitä levyä joka päälle, mistä sitä ajetaan. Uusi hella. Oh yeah. Kupa uusi. Joo. Täällä on varmaan vettä voinut vähän enemmänkin olla, kun ajaa kaikki tuolla. No kai ne siinä nyt kypsyy, kyllähän sen lämpö on tietysti. Oi. Ehkä. Tänne siellä pörissä. Niin paljon kamaa, ettei mä ottaa hakkia pannulla. Tää tätä salin jälkeistä. Pikku iltapalaa. Pikku iltapalaa. Kyllä, kyllä. Palautejuoma on ollut tässä muutama vuosi. No niin, ja kaikki pikku kotikokit unohdetaan, ne maukset hässäkät siellä. Aika aggressiivinen on tuo peruna. Aggressiivinen peruna muus. Juu, kyllä. Laitanko vähän chiliä. Kun mä annan tämä on vähän joku pikku kotikokki kenttä. Modailemassa mattoa, niin jää aina sukat kiinni. No. Tässä nyt pienistä uunipelleistä. Se on. Niin siis tosiaan kohta lyhyen nyrkillinen voita pannuun, että onko se kossu ja pakkasessa? On se pakkasessa. Hyvä. Maistoinpa tuossa yksi kerta tämmöstä omena inkivääriä puuroa, oli kyllä. Oliko mistään katossa? Oli se ihan ok. Good, good. Super good. Haiskahtaa. Hän tässä sieniä paistaa. Kissakin tuli katsoa, että mitä täällä tapahtuu. Kanssa tarpeeksi voita. No siis, sehän se niin on, että voita täytyy olla silleen reippaalla kädellä. Timme. Mösähti. Mä hokkaan pannaa kaikki materiaalit. Mä aikaan. Pistäis vähän pienemmin. Mistä se nyt? Sieltähän sitä voi se, että nyt. Mitä tässä meni? Oliko tää 9 asti? No. Silleen. Vai kyllä peruokka. Onks tää muuten täysillä toi? Oo. Pitäisikö sitäkin säätää? Joo, pistäis vaikka tolleen. Ai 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 ai. Oliko täällä semmonen juttu, minkä voi heittää? Kyllä se. Lähti tolleen. Kyllä se nyt saa. Otan sitten vähän kovemmin. Näille. Mitä kasia? Siis. Ai ai, siis voin ja sipulin tuoksu. Mikä angelmarre? No niin, 0,5 kiloa sieniä sinne sekaan. Ai. Luonnosta ja ilmaiseksi. Very good, very good. Täällä oikein tällä. Laittapa nyt kuitenkin pieni. Nyt täällä oikein vaisto pyörittely lämmittelä aikana. Hyvä tää. Pienet. Ja näiden kanssa sopii vaikka lihaa mureke. Kyllä. Mutta tällä kertaa menee nyt sitten ihan perunaa ja sienikastiketta. Tämän illan. Kohtaan perunat hellolla. Älä saa. Tuo on niin aggressiivinen. Tää on nyt tätä kuulottamista. Pistetäänpäs
tuo sun kone. Kissa suka. Mistä? Mistä? Mitä? Onkosta. Aha. On kyllä. Mietin, että tuossa navattis on kattilassakin. Ai ai ai. Täällä on olutkin maistunut ja sidukko. Ai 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 ai. Mites täällä? Täällähän nämä. Siinä on nyrkiä hellan välissä, Ville. Siis sitä sientä, saatana. Sitten black pepper. Black pepper.